Oli kerran kauan sitten aivan tuntematon maa. Siellä asui mehiläinen, josta paljon puhutaan. Ja tämän mehiläisen nimi oli Maija. Tuo pieni sievä mehiläinen Maija. Maija lentää maailmaan. Ihmeitä sen katsoma on täällä tänään ystävänne Maija. Pieni reipas ystävänne Maija. Olipa se hauskaa. Sen voisi tehdä toistekin. Hei! Hei! Mitäs tuolla tapahtuu? Mitä ihmettä? Onko siellä joku? Ja sielläkin! Oi! Oi! Mitä ihmettä tämä merkitsee? Tosi omituista. Arvasin, että joku on siellä piilossa. Tule pois sieltä, minä olen Maija, eikä minua tarvitse pelätä. Oletpa sinä pitkä. Olen Max Kastemato. Ai Kastemato, minä olen Maija Mehiläinen. Onko siellä maan sisällä hyvää mettä? Mettä, ei siellä mitään mettä ole, hiekkaa vain. Tuli vähän haukkaamaan raitista ilmaa, kun sattui näin mainio sää. Vai mainio, kamala tämä on. Voi ruveta jopa satamaan. Kuten sanoin, sää on vallan mainio madoille. Sellainen maailma on, ystäväiseni. Kun aurinko paistaa, mettiset ovat onnellisia, mutta meille madoille se ei ole mieleen. Menetkö sinä takaisin maan sisään? Meneen, puhuminen väsyttää lapsikulta. Mitä sinä sanoit? Puhuminenko väsyttää? Max, odota! Tule esiin! Tiedätkö, miksi puhuminen väsyttää sinua? Koska sinulla ei ole puhekumppaneita maan sisällä. No, se ei taas ole minun vikani. Tarkoitatko, ettei sinulla ole ystäviä? Eikö yhtään? Miksei ole? Sinähän olet niin mukava mato. Vai etkö halua ystäviä? No, kyllä, mutta kun en löydä ketään. Johtuukohan se ujoudesta? No, siitäkin. Hei, minäpä tiedän, mikä siihen auttaa. Älä ole niin kamala surkean näköinen. Tule, mennään. Oletko valmis? Max! Mitä sinä kuunailet? En minä tahallani. Mikä unohdeta koko juttu? Miten sinä kehtaat olla tuollainen? Hei, joku tulee. Niitä onkin kaksi. Hei, kärpäset! Kukas toi on? Haluatteko tutustua? Pitäis mennä serkun syntymäpäiville. Hän voi tulla mukaan, jos haluaa. Tiedä häntä. En ole kovin seurallinen. Höpsis, hauskaa siellä on. Tuu pois vaan. Löysit jo kaksi ystävää. Siitä se alkaa. Ei niin nopeasti odota. Mitä nyt?
Olen aivan äännyksissä. Pidä kiirettä, muuten myöhästymme kutsuilta. Mene menojasi sitten, olen paljon hitaampi, sillä minulla ei ole siipiä. Paljon onnea nyt, paljon onnea nyt. Olemme myöhässä, juhla jo alkanut. Mitäs tuosta? Turha siitä on surra. Tusi kerran hevosen, eikä sekään osannut lentää. Minä lennän edellä hitaasti ja sinä tulet perässä. Voi voi, aivan liian kovaa vauhtia. Aivan ihanaa. Nopeasti nyt, Max. Olemme melkein perillä. Pidittekö musiikista? Haluatteko laulaa mukana? Mieli hyvin, jos ei vain haittaa. Kuulitko, Max, meitä pyydettiin laulamaan? Tämäkin vielä. Oho, laulakaa toki niin paljon kuin haluatte. Ei haittaa, vaikka menisi väärinkin. Kiitos. Max, rupea laulamaan. Oi, minulla on niin ruma ääni, että lehditkin putuu puusta, kun laulan. Max, odota, minne sinä menet? Ne soittavat yhä sinulle, et laulanut ollenkaan huonosti. Minusta se oli kaunista. Kaunisti sanottu, mutta kuulin kyllä ääneni. Kas vai sittiäinen? Oi, eipä se ole nähty aikoihin. Tässä on ystäväni Max. Hän on kastematon. Hauska tutustua, Max. Paiskataan kättä. Olipas minä typeräjä madoilla. Ole käsiä. Katsotaanpas, miten vahva uusi ystäväsi on. Tulkaapas, tulkaapas nyt perässä. Mene säikyttämään lehtitäin. Ai hei, ai ai ai, mitä tämä merkitsee? Apua! Ai, mitä tämä tarkoittaa? Ei se vielä mitään. Katsotaanpas, katsakaapas, mitä minä nyt teen. Ai, apua. En pääsi jaloilleni, apua. Hän on tosi vahva. Minun sattui ihan oikeasti. Voi, täytyy mennä sisälle hakemaan jotain se sidettä. Oi, oi. Tämä riitti minulle. Älä mene, Max. Jäädään katsomaan. Mitä sanot, Maija? Enkäs ole kivaa? No menneet. Max, tule heti pois sieltä. En kelpaa mihinkään. Olen toivoton. En osaa lentää enkä laulaa. Mä olen vahva. Ei sitä voi sanoa. Minäkään olen vahva ja äänikin on kamala. Kukaan ei pidä minusta parempi kuin olen itsekseni. Älä viitsi. Hei, tuhatjalkanen. Ei hänkään osaa laulaa, ei lentää, ei ole vahva eikä edes kaunis. Varmaan teistä tulee ystäviä. Max, piristy jo. Jotain. Tuosta tuhatjalkasta sinä saat ystävän. Jättäisit minut jo rauhaan. Ja kuulin, että jossakin on maahan pudonneita tomaatteja. Tomaatit eivät lihota ja minun pitäisi laihtua. Jalkoja hänellä on, mutta tapoja ei. Onko
kohtalo on päättänyt, että minun pitää olla ystävättä elämäni loppuun saakka. Jonakin päivänä minut sitten pistetään ongenkoukkuun, ellei sitten lintu ehdi syödä minua sitä ennen. Olen uneksinut ystävästä, mutta haaveeksipä taitaa jäädä. Hei, Flip! Saanko esitellä uuden ystäväni Maxin? Hyvää päivää. Sehän on Kaste Mato, jos oikein näin. Niin on, ja hän on ystäväni. Hyvä tavaton. Kaikkea sinäkin keksit. Ville muuten haeskelee sinua. Vai niin? Tule, Max. Mennään tutustumaan Villeen. Hyvä on. Suunnilleen minun kokoiseni. Hän on mehiläinen ja hänen nimensä on Maija. Ei, tuossa tulee yksi mehiläinen. Olisiko se hän? Hei, Maija. Täällä minä olen. Hei, Ville. Missä sinä olet ollut? Olen etsinyt sinua joka paikasta. Päivää, Ville. Maija, kuka kummassa tuo on? Hän on Max ja hän on etsi ystävää. Kysy noilta sittiäisiltä, jotka istuvat kurpitsan päällä. Sittiäiset, tulkaa lähemmäksi. Tämä Max etsi ystävää. Ymmärrättehän, olen kovin yksinäinen. Se johtuu siitä, että... Saanko kysyä jotakin? Mitä muut voivat tehdä asian eteen? Eipä paljonkaan en saa lentää enkä laulaa. Aika hidaskin minä olen, anteeksi vaan. No, mutta Max... Ei, hänen kanssaan voi leikkiä, tuskin puhuakaan. Juuri niin, mennä pois. Älkää menkö. Mutta kun minä haluan leikkiä jonkun kanssa, en ole koskaan vielä leikkinyt kenenkään kanssa. Tee mitä vaan, jos otatte minut mukaan leikkiin. Voisimmeko vaikka hypätä nuoraa? Eihän meillä ole nuoraa. Te voisitte käyttää menua hyppynuorana. Mitä? Mitä? Haluatko sinä olla nuora? No aloitetaan sitten. Mato pyörtyy. Ensin alus leikkiä, sitten pyörtyy. Lähdetään pois. Miltäs olo tuntuu? Lähtivätkö he pois? Oliko heillä hauskaa? Aivan varmasti. Olisiko nähnyt, miten he hymyilivät? Mitä tuolla tapahtuu? Mennään katsomaan. Tuletko mukaan, Max? Enpä taida. Älä nyt ole tuolla ilopilaaja. Tule perässä. Katsotaan, mitä siellä tapahtuu. Hei, odottakaa. Minä tulen. Hei, mistä te tulitte? Mitä nuo tekevät? Syövät kilpaa. Aika lapsellista touhua. Vieläkö te onnettomat laahatte sitä matoa mukananne? Totta kai, hän on ystävämme, hyvä sittiäinen. En käsitä, mitä hän näkee tuossa madossa.
Haluaako joku rikkoa ennätyksen? Tässä on toinen herkullinen kurkku. Niinhän voi olla tosissaan. Ei, kukaan meistä jaksa syödä noin paljon. Hän on oikein ahmatti. Emme me ole yhtä lihaviakaan. Hei, minä keksin. Maks sinä voisit yrittää? Mitä, kuka minäkö? Sinua ihala, jos voitat. Eikö kukaan halua yrittää? Sitten niin on ehdoton voittaja. Juuri niin kuin odotinkin. Minä haastan sinut. Juuri, syön tuon kurkun. Aloitetaan sitten. Toivon, että sinulla on isompi vatsa kuin silmät. Hyvä, Max, hyvä! Herkullista. Kumpa. Vielä viimeinen pala. Hurraa, hurraa, Max, hurraa. Hyvä, hyvä. Hienoa. Nyt noiden kahden pitää kilpailla toisia vastaan, että nähdään kuka on voittaja. Yksi sentti, kaksi senttiä, kolme senttiä, neljä senttiä, viisi senttiä, kuusi senttiä, seitsemän senttiä, kahdeksan senttiä, puolet, kahdeksasta, neljä. Neljä senttiä on puoli väli. Aloitetaan. Hetki vain. Keskikohta on tämän kukan kohdalla. Kumpi ensiksi pääsee kukkaan asti on voittaja. Onko selvä? Paremmalta se maistuu kuin hiekka. Huomio! Kilpailu alkaa. Paikoillenne valmiita. Max voitti! Hyvä! Max, sinä teit urotyön. Hyvä! En olisi ikinä uskonut. Mutta kamalan paksuksi sinä paisuit. Ei se haittaa. Harvoinpa minua paksuksi haukutaan. Näyttää naurettavalta. On kuin porsas. Max Parka, nyt kaikki nauravat hänelle. Meidän pitää lohduttaa häntä. Millä tavalla? Koulussa opetettiin jotakin tärkeätä kastemadoista. Mitähän se oikein oli? Kas kun hän sitä muista. Älkää sitä miettikö. On aivan selvää, ettei kukaan halua olla minun kanssani tekemisissä. Max, odota, älä mene pois. Jättäkää minut rauhaan, olen saanut tarpeekseni tästä. Jättäkää Max, minut kiltti, rauhaan. Älä mene tuohon taloon, siellä on ihmisiä, sinut pannaan ongen koukkuun. En päästä sinua menemään. Pois, jätä minut rauhaan. Senkin jästipää. Max, älä tee tyhmyksiä. Tule takaisin. Ville, mitäs nyt tehdään? Oi. Nyt minä muistan sen. Mitä, Ville? Ville muisti jotakin tärkeätä, Max. Olet hyvin hyödyllinen mato. Sinä möyhennät maata. Ai! Oh. Tämä on loppuni. Oletko eksynyt, pieni ystäväiseni? Mene vain jatkamaan hyvää työtäsi, pikkuinen. Oh.
Tuo mies tiesi, miten hyödyllinen sinä olet. Sinä möhönät maata hedelmälliseksi. Silloin ei merkitse yhtään mitään, vaikka et osaakaan laulaa tai lentää tai tehdä jotakin muuta. Ymmärrätkö? Näkemiin, Max. Toivon, että saamme oikein paljon sadetta. Miten sinä sitä toivot? Näkemiin, Maija, ja kiitoksia. Nathan ei ole enää surullinen. Huomatko, että koulussa opitusta asioista voi olla hyötyäkin? Mm-hmm. Se on totta. Eikö ole kumma juttu, että surullisinkin tarina saa meillä onnellisen lopun? Nyt menenkin kertomaan kaikille, miten hyödyllinen olento kastemato on. Nyt varmaan haluat tietää. Ahaa, siinä se jo onkin, tuo ilkeä sammakko, joka ajaa takaa Maijaa ja Villeä seuraavassa tarinassa. Hänellä on hyvin pitkä kieli ja kierro luonto, mutta asiat eivät mene aina niin kuin on suunniteltu. Aina kun hän yrittää jotakin häijyä tempua, se kostautuu. Ja sitten minä taas saa nauraa. Nähdään.